Tiedättekö, mikä tässä maailmassa on epäreilua? Mulla on ollut tää videoidea. Mun videoidean... Hei. Nyt hiljaa. Mulla on ollut tää videoidea mun videoidea notepadissa varmaan 2 kuukautta. Ja sitten Jack Saksat Live tulee ennen mua ja tekee sen. Okei? Okay? Tää on 0/5. Tää saattaisi olla 5/5, mutta tää on 0/5. Joten tänään me ollaan mun kauniilla Discord-servulla, missä me puhutaan meidän luottokorteista. Jos sun ikä olisi sun luottokortin numero, se vanhentumispäivämäärä ja se 3-numeroinen luku siellä takana, niin mikä se olisi? Tänään me soitetaan random ihmisille, mitä mulla on Discord-kavereissa. Eli me ollaan käytännössä hurhur, mut se ei vaan kuvaa, se vaan soittelee mulle ja pyytää apua sen tietokoneen kasaamisessa. Meillä on täällä ensimmäisenä mies itse. Mulla on Strutsis Discord-profiilikuvana, koska Strutsit on 5/5. Mo. Mitä? Mo. Mä teen videota, missä mä soitan random ihmisille Discordissa. Mitä mun pitäis kysyä niiltä? Mitä mieltä olet maahanmuuttopolitiikasta? Tää on ihan hyvä, tää on ihan hyvä. Haluatko sä sanoa jotain muuta tähän? Okei. Okay. Me soitetaan Alisalle, eli lievästi kehitysvammaiselle, koska en mä tiedä, kaikki tykkää Alisasta enemmän kuin musta. Se on aika surullista. Kattokaa, miten meidän profiilikuvat matchas. Me ollaan kaikki dogei. Eiks näitä ihan Alisalta toi doge? Meidän päässä on Toto. Sanokaa moi Totolle. Mitä mieltä olet Suomen maahanmuuttopolitiikasta? EMT. Tarvii enemmän kissoja. Mitä sä syöt? ASMR Eating Zones. Pizza flavor. Pringles. Ok. Mä teen videota, missä mä soitan random ihmisille Discordissa. Mitä mun pitäis kysyä niiltä? Kysy, mikä kissarotu on paras? Mitä mieltä olette kissoista? Pitkäkarvaset vai lyhytkarvaset vai kaljut kissat? Onko teillä kissaa? Minkä väriset kissat on parhaat? Okay, mo. Teiltä tuli romaani. Oi voi. Soitetaan hurhurille, se ei ole paikalla, niin se ei varmaan vastaa. Sillä on tää Scooby-Doo jäpä profiilikuvana. Aika sad. Mä arvasin, että se ei vastaa, mutta nyt me voidaan laittaa se pikkukuvaa. Vastaiskohan Anttu Boy? Kello on kuitenkin aika paljon illalla, niin luulisin, että Anttu Boy vastaa. Tässä semmonen hauska fakta, että mä sanoin Anttu Boylle yleisessä, @AnttuBoy, haluatko tehdä räppivideon joskus silleen niinku, mä vaan laitoin sen sinne, sit mä lähdin ajan Alisaa juna-asemalle. Mä en ajatellut sit sen enempää, Anttu Boy suostui. Ja kun mä saavuin sinne juna-asemalle, Anttu Boy oli saanut jo Slimmillin ja Juhanin mukaan sille musavideolle. Tai no Slimmillä on mukana, mut ja Juhani kysyi, että mikä päivä olisi kuvaukset. Siitä näkee, kuinka influential räppäri Anttu Boy on. Se saa niinku 30 minuutin sisällä 2 maankuulua räppäriä mukaan. Juhani ja Slimmillä on about cheek tier. Ootko sä ykä toi Strutsi? Ootko sä, Venä, ykä ruudulle? Ootko sä... Okei, okay, heippa. Anttu Boy ei vastaa. Okei, okay, seuraava mies on Jarkko. Moi. Mitä mieltä sä oot Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Mitä? Mitä mieltä sä oot Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Selvä. Ei siinä mitään muuta. Mä vihan neitä. Mikä on paras kissarotu? Karvattomat kissat. En nyt muista niiden rotua, mutta niin. Mä teen videota, missä mä soitan ihmisille Discordissa ja kysyn niiltä kysymyksiä. Mikä kysymys mun pitäisi kysyä niiltä ihmisiltä Discordissa, kun mä kysyn niiltä kysymyksiä? Kysypäs vaikka, että paljon Kela maksaa. Ok. Mo. Öitä. Me skipataan Leevi. Itse asiassa ei skipata Leiviä. Mennään soittamaan Leiville. Mitä mieltä olet Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Ok. Vastaisko Kuumies? Tää on hyvä kysymys. Kuumies on tyhmä pissapää. Saa nähdä vastaakse. Täällä on muuten Expose-chatit, näitä ei saa näyttää. Exposataan täällä väkeä. Sillä on muuten komea mies profiilikuvana, täytyy sanoa. Okei, ei Kuumies vastaa, enkä mä halua puhua sille. Data. Täälläkin on mielenkiintoiset
chatit. Näitäkään ei voi näyttää. Mitä data sanoo? Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että kukaan ei halua puhua mulle. No niin, nyt me soitetaan Veetin prank-videoille. Joo, siinä kävi silleen. Soitaanko me Hyperille? Oho, täälläkin on aika laittomat chatit. Seuraava. Miten väki ei ole paikalla? Kello 17.35. Mitä ihmiset tekee muuta kuin istuu Discordissa? Häh? Onks teillä niinku joku elämä? Hei, Hyper. Noniin, ehkä se nyt vastaa. Nyt se tuli onlinein. Moi, mulla on tärkeä asia. Mitä mieltä oot Suomen maahanmuuttopolitiikasta? No, laittomat maahanmuuttajat. Baba boy. Jos niille turvapaikkaa, niin... Baba boy. Täällä. Mikä on sun lempikissarotu? Mä tiedän. Pitää googlaa se, semmonen mikä X-codeilla. Ah, mun isälläkin on semmonen. Se on joku, en mä tiedä, semmonen harmaa löllöyrökissa. Tiesitkö, että kerran kun mä laitoin X-Codekille kuvan Snapchatissa mun isän kissasta, niin se vastasi, että se näyttää hyvältä pojalta. Mä oon aika feimi, se vastasi mulle Snapissa. X-Code. Kela. Miksi sä muuten soitit mulle näin randomisti? Mä tein videota. Pääsenkö mä nyt niinku videolle? Et. ehkä me soitetaan vaan ihmisille, jotka on online. Okei, okay. Serify. Okei, ei se... Ei oo pakko. Miksi kukaan ei halua puhua mulle? Jake. Jake is typing. En nyt kerkeä puhun, kun teen ruokaa ja sit meen puntille. Voitko nopee kertoa, mitä mieltä olet Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Ignored. Ok. Läppä. Vastaiskohan Mafia Pineapple? Serify! Noni, soitetaan sille. Se on varmaan kännissä, kun se on nyt 18. Moi. Moi. Mitä mieltä sä oot Suomen maahanmuuttopolitiikasta? No, ihan perseestä. Ok. Mikä on sun lempikissarotu? Kissa. Jos universumi laajenee loputtomasti, niin mihin se laajenee? Joo. Paljonko Kela maksaa sulle? 300. Nice. Kiitos haastattelusta. Ei mitään. Vastaiskohan Mafia? Mulla on semmonen fiilis, että ei. Mä olin väärässä. Kyllä se vastas, mut silloin mikki mutella. Yes. Mikä on sun mielipide Suomen Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Riippuu kuka kysyy ja minne menee, wink wink. Mulla on oikeastaan aika neutraali mielipide. Kunhan ei terrorists oteta niin ihan all Gucci. Tai silleen. Paljonko Kela maksaa sulle? Tällä hetkellä 0 euroa, koska saan palkkaa. Kiitos haastattelusta. Ole hyvä. Jake vastas meille. Anna! Vastaiskohan Katte? Se on niin irrelevanttu, että se kerjää täällä yhteistyövidii. Ei se vastaa. Tää on aika surullista. Moi. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Emmet. Mikä on sun lempikissarotu? Maatiaiskissat on aika eeppisiä. Maatiaiskissat, joo. Okei. Okay. Paljon Kela maksaa sulle? En mä saa enää vammaistukea. Okei. Okay. Kiitos haastattelusta. Jes, GN. Jes, kuumies heräs. Nyt me soitetaan sille. Nyt me kiusataan kuumiesta. Haista kakka kuumies. Muistatteko sitä, kun ala-asteella sanottiin, että vasen keskisormi tarkoittaa, että rakastan sua tai jotain semmoista? Okei, haista. Soitetaan Tikstuulle, niin mä voin laittaa sen pikkukuvan. Te kuvittelisitte, että olisi aika siistiä, että on silleen niin kuin mulla on kaikki Tikstuut, hurhurit, V-partit, luugit,
kokemusten summat ja semmoset mun Discord-kaverilistalla. Mutta ei se ole siistiä, kun kukaan tubettaja ei ikinä puhu kellekään. Okei, ne kyllä oikeasti vastaa, jos niille laittaa viestiä, mutta en mä viitti häiritä ihmisiä. Niin. Moi. Hyvää iltaa. Mitä mieltä olet Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Pystyttäisikö me ottaa tätä vaikka myöhemmin, koska mä olin just menossa tässä nukkumaan. Soitetaan Toni Placeille, niin mä voin laittaa sen pikkukuvaan. Noni, Toni. Mä kuulen tätä Discord-soittoääntä mun unissa seuraavan viikon. Ihan näin by the way, mä oon puoli tuntia vaan soittanut ihmisille. Onko haista? Vastaiskohan Paulin pelivideot? Okei, Paulin pelivideot ei vastaa. Mitä tästä videosta opimme? Maatiaiskissa on paras kissarotu. Ja mun kaverit ei halua puhua mulle. Moi.